koska kuulit metallimuusikin ensimmäisen kerran? No onhan sitä aikaa. Pikkupoikana 80-luvulla. Jos kissiä voi laskea metallimusiikissa, se oli ensimmäinen Creatures of the Night, mutta Wasp in the Last Command taisi olla ihan ensimmäinen semmoinen, niin kuin, sit jos vähän raskaammasta hevistä puhutaan, niin Sepultura varmaan, Beneath the Remains, joskus silloin alle 10-vuotiaan. Toinen kysymys. Muistatko, koska kuulit ensimmäisen kerran huutolaulua? No sit taas, jos voidaan, no Sepulturalta, sehän se on. Sama albumi, Beneath the Remains. Kolmonen. Miten päädyt itse huutamaan ensimmäisen kerran ja minkä ikäinen olit tuohon aikaan? Se on ollut varmaan, no se on ollut 90-luvun puolella varmaan 94. Ollaan perustettu bändi silloisten kavereitten kanssa, niin tuntui jotenkin sopivalta, että rupeaa huutamaan siihen. Neljä. Kuinka paljon missä aloitit harjoittelemaan lauluasi? No kyllä se ihan sieltä musiikkiluokalla on ollut ala-asteesta asti, niin siellähän sitä piti laulaa. Huutolaulu on ruvennut tosissaan treenaamaan silloin, kun ensimmäisiä levyjä tehtiin ja niin kuin kiinnittää siihen huomiota. Ja sitten varsinkin kun lähti rundaamaan, niin sitten sitä ääntä oli pakko pitää kunnossa ja niin kuin siihen tekniikkaa kiinnittää huonompaa, kun oli kiertueita, niin ettei se katua pois. Viis. Kun aloitit huutolaulamaan, niin aloitko ensin kovereita ja pyrit matkimaan suosikkilaulajasi vai pyritkö suoraan löytämään oman tyylisi? Suoraan omaa tyyliin. Totta kai siellä taustalla aina sitä en itsekään sillain osaa sanoa, että mistä ne vaikutteet tulee, varsinkaan alitajuisesti, niin kyllähän siellä taustoja on, mutta en ruvennut tietoisesti matkimaan ketään tyyppiä. Ei jotenkin sopinut tyyliin. Kuus. Tuiko kurkkuun ja lähtikö ääni, kun ensimmäisen kerran huutolauloit? Kestikö kauan aikaa löytää oikea tyyli huutamiseen? No tuota. Ensimmäiset huutamiset, totta kai se sattui kurkkuun. Ääni ei lähtenyt. Ensimmäisen kerran ääni lähti kunnolla, kun tehtiin OG:n kanssa ihan ekoja pidempiä rundeja UK:ssa 11 keikkaa, niin se lähti ihan totaalisesti. Totta kai olin, tai silloin sattui sillä, että olin myös niinku kipeä, aika pahas flunssassa puolet siitä ajasta suurin piirtein, niin se vaikutti asiaan, mutta kyllä se huutaminenkin siihen vaikutti ja sen jälkeen päätin, että tekniikka pitää ottaa kunnolla haltuun, että ääni kestää. 7. Keitä laulaja katsot ylöspäin siihen aikaan, kun aloitit huutamisen? No Max Cavalera oli yksi. Glenn Bentoni oli yksi, en ole tähänkään päivään asti kyllä D-Sidea vielä livenä nähnyt, niin vaikea sanoa, että miten livenä lähtee, mutta levyllä kuulosti oikeinkin hyvällä. Chuck Schuldiner, kova. No sitten ihan tämän, jota voi ystäväkseni sanoa, niin Michael Stanne tuosta Dark Tranquillitystä. 8. Missä vaiheessa ääni alkoi kestämään useiden keikkojen kiertoilta ja pitikö omaa huutotyöliä muokata erilaiseksi? No se oli varmaan sen, sitten kun päätti sen 06 rundin jälkeen, että nyt niin kuin se äänen pitää kestää, niin kyllä sitten seuraava pidempi rundi, mikä oli sitten muistaakseni Nile-supportti, niin siellä ei ollut minkäänlaista ongelmaa enää. Et vettä kun juo eikä ryyppää liikaa, niin kyllä se ääni kestää. 9. Onko itse asiassa jokin oma tapa pitää esimerkiksi mikrofonista kiinni esiintyessä? No mä yritän pitää huolen siitä, etten sulje grilliä kokonaan. Niin kuin ettei tavallaan, siinä on aina feedbackin mahdollisuus ja sitten sillä tavalla, että ja sitten se muuttaa sitä, jos siihen tekee semmoisen kaikukopan, niin se muuttaa sitä soundia, niin en pidä siitä. Niin kyllä mä yritän ihan melkeinpä jopa iskelmälauleja tyyliin, niin pitää täältä ihan varresta kiinni. 10. Mikä oli vanhempiasi reaktio, kun he kuulivat huutoasi ensimmäisen kerran? Vanhemmat on vähän iäkkäämpiä veijareita, niin aika kauhistunut. Tänäkään päivänä heidän asenteensa on hyvinkin neutraali. 11. Onko olemassa jotain juomia tai ruokia, jota et voi syödä tai juoda ennen nousua lavalle? Maitoa ei voi juoda. Kokista ei kannata juoda. Kahvia voi juoda, mutta se saattaa sitten kuivata kans kurkkua. Vettä kannattaa juoda. 12. Kuinka valmistat oman äänen keikkaa varten?
No nykypäivänä, kun ollaan teknologiaa ihmemaassa, niin mulla on ihan appi sitä varten, mitä mä käytän. Se on niinku äänen avausta varten ja sit siinä on niinku cooldownit on erikseen keikan jälkeen. Sillä tavalla. Sitten 13. Onko itsellesi jotain rutiinia äänen ylläpitämisen kiertueella? Tapaatko juoda esimerkiksi kahvia ennen keikkaa tai otatko sotin YMS? En enää nykypäivän ota kyllä mitään shotteja. Joskus tuli otettua piiskaa, mutta se on enemmän niin kuin meiningin takia, mutta jossain vaiheessa oppii, ettei tarvii välttämättä viinaa juoda niin kuin saadakseen meininkiä aikaa ja näin poispäin. Koska sekin kuivaa tuot kurkkuu aika kivasti, niin kahvia, kuten aikaisemmin tuossa sanoin, niin sitä voi ottaa, mutta eipä sitäkään ole tullut sillai vettä yleensä. Ja viimeinen, vinkkejä aloittaville huutolaulajille. Uskokaa siihen, että se ääni kestää.